No niin, on tullut jälleen aika tarkastaa 5 tähden leffadivarin antimet tältä vuodelta 2020, joten eiköhän tsekata mitä löytyy. Ensimmäiseksi tietysti tarkastetaan VHS-antimet, mitä meiltä löytyy tällä kertaa. Joo. Onko Arsilla Ryprämään? Mikä Norris, hyvä levä. Ai ai ai. Tää oli vissiin mun tuomata. Rykkään de revolver. Taisi olla Arsilta alun perin. No, monta kertaa nähty nää samat kyllä. Meikäläinen siis. Mutta katso, että siellä kotona ette varmaan on niitä nähnyt montaakin. Mika täällä olisi. Mikalle herkkua. Mika Tervolasta kerää. Paholaislenteellesi hänellä ei ole tätä. Se on arvokas. Meillä Tampereella noita kyllä riittää. Kulak. Ja Van Damme lupata. Oi. Klassi. Uhka taivaalta. Hei, tämän voisin kyllä ottaa perään. Video Nokia. Uhka taivaalta. Richard Crenna. Columbia Pictures Television. Sopii. Ulkomaisille teemme. Clint Eastwood. Kunnon boksi. Herranjumala. Pystyykö tommoista edes käsillä nostaa? Ei sulla sitä toista tullut. Mitä mokkiria tuli useampi? Sitä Gamora, mikä se on. Niin. Ei kun toi, siis mä tarkoitan sitä, missä on se H-Man. Ah, se. Nyt, H-Man ja se toinen, se on kaksi leffaa. Tulihan se. No, mä otan semmosen. Mä otan semmosen sitten. Juus.
lauta. Kato, tommosia tuli kanssa. Skam. Joo. Apina nuorisovankilassa. Joo, tossa tuli meinaan just niinku ihan suoraan ne pakasta. No. Kaksi laatikollista näitä. Joo. Niin on vaikka mitä. Nämä on hyviä nämä indikaattorit. Nämä tulee siis näin hienosti pakattuna. Joo. Jossain Amazonilta no, muuta, niin on levähtäneet. Joo, aivan. Laatikot. Mikäs tämä on? Samuel Fuller ja Tan Wu. Joo, tällaisia niin kuin hienoja. Nämä on niin uuden karheita, että sä et ole kerennyt tuota vielä. Joo, alkoholin laatikosta. Joo. Ihan. Tämä on se Kolumbianoiri, mitä on kauheasti kyselty, niin joo, se on nyt tossa. Missä on Kolumbianoiri? Tässä. Tätä on odoteltu, tätä boksia. Aa, joo joo. Tää on kanssa näitä limited edition juttuja. Näetkö edestäsi? Joo. Se on komia. Joo, se on kaikki kirjat ja muut. Joo, no joo, siis viimeisen päällä nämä indikator julkaisu kyllä. Joo, nämä on hienoja hommeleita. Joo. Totakin sain lisää, oli pitkä aikaa loppuun. Niin joo, kotsilla. Taas sitten. Oi joo, Mitenkä teillä on tätä toinen kuin tämä tämmöinen koronavuosi 2020 mennyt? Onhan tämä ollut vähän tälleen haasteellinen ja hiljainen. Kesän no aikana oltiin vähän aikaa kiinnikin, ja, mutta ei tässä nyt mitään, että kyllähän tässä väki silleen osaa ottaa asian niin kuin niin fiksusti, että ihan mukavasti no rauhassa. No, mutta ainakaan niin kuin se ei kyllä näy niin kuin sillä, että olisi niin kuin tarjonta vähentynyt päinvastoin. Tuntuu, että lappaa tavaraa sisään niin paljon, ettei hyllyä saamaan. Että Juman kautta, juu. Siis, niin, joo. Joo, Juman kautta niitä käytiin läpi. Mutta siis onko sulla jotain sellaista, missä sä erityis? Meillä ei mitenkään aikaa käydä koko niin kuin settiä läpi. Se on mun oma joululahja. Oho, tietysti. Oho, manga. Koko mitä tämä Infinity Saga Marvel. Niin on Marvel. Joo, super. 4K. Blu-ray-yhdistelmä, tässä on varmaan hirveä oma boksi. Lahjaboksi. Joo, tää tämmönen hieno. Siis sulla on myynnissä näitä nyt tässä. Ei oo, no, itse asiassa pitäisi olla joo, pari tuli noita. Hirveä boksi, hirveä mammutti. Melkoinen, joo. Montako leffaa siinä on? 23, niissä on ne 4K Blu-ray-levy no molemmista ja kirjat ja vempeleet. Onko sulla asia tähän? Ei. Joo, okei, okay, joo. Sitten tosiaan kyllä tässä tätä uutta kalenteria tuli hyviä. Star Warsia ja Star Trekkiä ja kaikkea, Harry Potteria ja muuta. No. Julisteita on paljon ja paljon näitä hienoja Eureka-bokseja. Kertyilee justiin näitä arroveita ja indikaattoreita ja eurekoita. Joo. Joo. Tulee koko aika. Näitä tulee niin hyvässä määrin näitä uusia julkaisuja, että no mennään perässä kysyä. Että sä tarvit tuota isomman hyllyn tähän. Joo, pitää nostaa. Niin, nostaa. Sen pitää, sulla on, niin kuin, ei kattokaan riitä kohta. Juuri näin. Joo, kyllä tätä tavaraa. Mitäs tota, onko sulla näitä kirjoja jotain, niin joo, mitä sä suosittelisit? Ja nythän on tullut yllättäen tuosta kaikenlaista anime kalenteri vai? Kalenteritavaraa ja muuta, joo. Mikäs tää on? Hundron and Executed. Mikäs se on? Horror Art of Graham Humphreys. Hollywood-kirjaa, Hammeria ja muuta. Oi, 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 oi. Hyvin paljon on nyt tota sarjakuvapuolta. Joo. Marvel-omituksia ja kaikkea Batman-tavaraa ja muuta. Että kyllä löytyy. Kyllähän täällä tavaraa piisaa, että ei ainakaan ne kesken lopu. Mitäs sanoisit tuommoisista oheistuotteista, niin olisiko sulla mitään vinkkejä niistä? Tota, mä en noista tiedä niinku yhtään mitään, ei, mutta onko joku semmoinen, mikä on just tullut ja mikä on sellainen ihmiset kysellyt? Joo, en nyt tiedä. Kyllähän noita tasaiseen kysellään jostain syystä nämä Marvelit, Harry Potterit ja Star Warsit on jostain syystä haetaan. Joo, aika paljon tullut tuota erilaista pop-figuuria justiin, joo, noita funkoja tällaisia. Joo. Kotsillakin menee aina silloin tällainen. Joo. Tota, näytäpä. Tämmöistä uusinta uutta laserdiskiä. Ai laserdiski. Joo, nämä on näitä vanhoja. Näytäs oikein laserdisc. Joo, tämä oli VHS aikoina. Joo, mä muistan. Mä en ole ikinä, siis niinku, mulla ei ikinä soitinta kyllä ollut, mutta joo, tämähän on niinku kultalevyjä melkein. Olisi sellainen tällainen. Siis ne on niinku paketoinniltaan aivan upeita, kun ne on niin isoja. Joo, näitä kuulemma vielä joltain löytyy näitä soittimiakin. Oliko sulla aikoinaan tuommoinen soitin? Mulla ei ikinä ollut sitä, että mä mietiskelin, että onko se hieno homma vai ei, mutta VHS-mies ollut. Joo. Ei se tällainen niin kuin Pohjoismaissa kauheasti ottanut sellainen tulta alleensa. Mä en tiedä, ei taida olla mitään julkaisua edes ollut. Siis semmoista, että olisi ollut suomenkieliset tai minkään ei pohjoismaisen kieliset tekstit. Täällä on mikä joo. Steve Martin. Joo. No.
tällaisia. Kaikkea. On. Joo, mä siis en mä ois tiennyt, että täällä on laserdiskejä. Tää on myös ihan oikeeta. Oi, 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 Zero Boys. Oman kautta, juu. Löytyy täältä näin kaikkea Morricone ja ihan älppärinäkin. Oman kautta, juu. Joo. Noni. Pekkiä kalentereita täältä hyppottaa. Niin. Ui, että. Joo. Sun täytyy jotenkin pistää ilmaista tää, että tässä on. Koska siis mä ainakin oon ohittanut tän silleen, että niinku tässä on vaan kalentereita. Joo, hyvä. Käydään tälleen. Joo. Pari vuodessa katsotaan. Niin, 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 että vähän kyselee, että mistä löytyy mitäkin, joo. Tavaraa kyllä sitten. Joo. Haulua ja sieltä löytyy. Oi oi, kun on hieno, hieno Star Wars Aliens. Niin. Joo. Muistan, että tuli hyvin paljon tuolla juurikin lyötyä. Tää on ihan tätä Marvel-kamaa ja Stranger Things on aika se on suosittu. Joo, anime-juttuja ja oh. Potteria ja Doctor Whota ja Ittiä. Se on monen näköistä vielä kiitosta. Joo. Mandalorian. No, katsoisiko ekan jakso, mutta en mä ole mitään Mandalorian. En mä ihan hyvä. Mä en tiedä näistä tämmöisistä yhtään. Joo. Se on Picard. No en mä Picardiakaan kyllä. Nää on näitä tämmöisiä uusia humputuksia. Näin se. No. Mikä on semmonen kysyttyin juliste, sanoisitko, että mitä ihmiset, tai siis no, varmaan täälläkin on Harry Potter ja joo, Star Wars. Joo, että ne alkuperäiset Star Wars-julisteet oli aika lailla keulassa ja sitten ehkä se Transpotting. Eikö vielä ole myynnissä toi juliste tuolla, toi iso juliste? Ei, eikö vieläkään ole? Mä olin yrittänyt ostaa, mutta ei ole parempaa sillä alueella löydä. Joo, siinä olisi varmaan, mä tiedän muutaman tyypin, mikä voisi kyllä pistää taalaa tiskiin. Kyllä, koska joku pari tonnia tarjottu, mutta joo. Taas tuli sillä käydä sitä. No, kyllä. Ei kannatakaan, ei kannatakaan, joo. Mutta hei, ei mitään, hei. Kai mä otan nää ja kiitos. Joo, sitten. Ja sun hei. Oli vielä seiska jäi vaihtoon jäljellä. Ui, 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 ui. Tuossa on uusilta uutta. Oi, joo, löytyy jo. Ai hetkinen, olikos muuten hitti? Oliks tää toi, onks tää kauppias? Ei taida olla kauppia. Ei, joo. On jännä, että tosiaan 4K ja VHS. Kaikkea löytyy. Kaikkea sataseen saa. Tässä tuli näitä sun hienoja tilalle, että nähdään. Täältä löytyy, kun vaan kyllä tulee hakea. Kyllä. Kiitos. Ei mitään, kiitos itselle. Yeah.